Okei, tuota, aloitettiin aika jähmeesti tai erittäin jähmeesti, että ei ollut sitä meidän omaa peliä ja tietysti oltiin puhuttu aika paljon, miten Tepsi täällä kotoon tulee ja Hurmoksen turvi tuota karvaa kovia ja niin poispäin. Meillä oli, ei kulkenut jalka, valuuttiin meidän omassa keskialueen pelissä, ei merkattu, oltiin aika kyydissä. Toiseen erään saatiin sitten meidän niin kuin luistelu ja toi oma meidän pelin kivijalka, niin kuin tuota kiekotonta peliä saatiin sen näköiseksi, mitä sen pitää olla. Ja saatiin myös otteluhallinta ja sitten kolmanteen erään, niin tietenkin sössittiin vähän siinä pari maaliin, niin tuota, erittäin niin kuin kypsää pelaamista sen jälkeen kuitenkin, että tuossa tilanteessa olet 3-0 ja tulee 3-2, niin ei panikoitu, vaan pelattiin tosi aktiivisesti ja hyvin ja järkevästi purettiin ja se oli niin kuin kypsä esitys. Et tota, tosi tyytyväinen tietenkin täältä pinnat, niin se on hieno asia. Kiitos. Joo, jos oli Ilveksellä eka erässä vaikeuksia pelin kanssa, niin kyllä meillä oli ensimmäiset kaksi erää. Vähän sama ongelma kuin kaverillakin, että kyllä meidän liike oli ihan hukassa. Meidän, muutenkin se meidän oma pelaaminen oli hukassa. Me pelattu yhtään niin kuin me ollaan sovittu. Jokainen sävelsi vuorotelle. Se oli ihan järkyttävää se kaksi erää. Tietenkin toiseen erään vielä 5-2, niin ei sillä oikein pysty pärjäämään. Kolmanteen erään saatiin vaihde kaivettua sieltä, mutta aivan sitten käsittämättömiä virheitä. Asioita, mistä ainakin mun aikana kohta vuosi puhuttu, niin semmoisia virheitä peräkkäin. Se maksoi yhden maalin, se maksoi vissiin 3 helkkarin vaarallista tilannetta. Ihan henkkohta käsittämättömiä virheitä. Paikalta oleva mies soittaa poikittaa ja toivoo, että jospa se postimerkki olisi kohdalla, että se voisi jonkun löytääkin sieltä. Kun ei ne vaan saatana löyä. Me oltiin tänään huonoja. Ei yhtään ole Ilveksen voitosta pois se, mutta kyllä me oltiin. Ero oli huima viime lauantaihin, että kyllä se sitten, että mihin se peli voi kadota muutamassa päivässä, niin kyllä mun mielestä se katoaa tuolta korvien välistä se peli, ei se mistään muualta ole kadonnut. Silloin kun me ei nöyrästi tehdä töitä sitä meidän oman pelisaplunan mukaan, niin me ei pärjätä. Se on niin kuin ihan faktatotuus. Jos me kuvitellaan tai luullaan jotakin, niin tulos on tuossa. Tietenkinhän se on asia, että jos joukkue kuvittelee, niin se on valmentajan vika, ei sitä pääse mihinkään. Että se on tietenkin peiliin katsomisen paikka itse kullakin. Kuitenkin se niinku harmittaa, että kolmannessa erässä meinattiin päästä kuitenkin vielä tappelemaan oikein kunnolla voitosta, mutta sitten jäätiin kuitenkin taakse. Mut kaksi ekaa erää oli kyllä todella huono.